6-tasainen plus CTEKin. Elikkä nämä on noita moottorityyppejä, CTEK ja tonni 600. Niin, mitä sulla jatkuu tuo autojen kokeilu tuossa, että Opel on ollut kovastikin ja sitten on Pemarin kautta menty viestaa jopa, eli Fordiin. Kenttiläinen kone. Siinä saattaa tulla vähän näppylöitä, kun joutuu ajamaan Fordilla. Sanotaan, mutta tuolla maailmalla. Kaikkia pitää kokeilla, paitsi kansainvälistä. Niin ja tämä on kaiken lisäksi vielä etuvetoinen kuitenkin. Joo. Kenttiläisiä koneita on ruvettu tekemään uusi tuotantona. Sen verran, viime vuonna kun ajoin tämän melkein tuolla. Todennäköisesti jää niin luontaisen etuna tullut nyt. Joo se. Vähän niin kuin auto tuli kaupan päälle. Niin joo. Emänä otti. Niinpä, niinpä. Oli se hyvä auto ajaa. Mä kävin eilen yhden reenille sillä repäseen. Ja tuota, Mikko Hirvonen, 1-3-7-9-6. Oli yllättynyt kyllä siitä, että kyllä on niin tasapainoinen auto ajaa. Ja toimii alusta. Ja siinä muuta kuin kuskin saa hyvän semmoisen kuntoon, että se osaa ajaa etuvetosta. 9. Se on. Mitä siinä tulee? Neipä, neipä. Siinä tulee. Onko sinä Tomi muuten lukenut saksaa tai englantia? Kumpaa koulussa luit? Thank you.
Lähti nelosruudusta. Joo, siinä.